No, rengassäännöthän on mennyt nyt tässä viimeisen parin vuoden aikana tiukempaan suuntaan koko ajan ja se sama suuntaus jatkuu, että siitä on nyt jo niin kuin ensi vuodelle sitten ennakkopäätökset olemassa, miten se muuttuu. Eli niillä on haettu sitä, että renkaiden kestävyys paranee, mikä tietysti varsinkin semmoisille, jotka kiertää sarjassa useita kisoja, niin se on aika iso kuluerä toi rengas. Niin on haluttu rajoittaa sitä määrää, minkä pystyy tuhlaamaan rahaa renkaiden vaihtamiseen. Siellä on meidän kisassa nyt VRC-autoille on 40 rengasta, Super 2-tonnisille muistaakseni 28 rengasta, mitä ne saa kisan aikana käyttää. Ja joissain kisoissa, joissa rengasvalmistaja on määritellyt käytettäväksi seokseksi kovan seoksen, niin siellä on sitten jokerirenkaana 10 kappaletta pehmeitä. Meillä pehmeät on määritelty suoraan käytettäväksi renkaaksi, meillä ei niitä kovia ei saa jokerina. Että määrä on siinä 40 ja niillä mennään. Ja silloin pystyy jokaisessa meidän renkaavaihdossa niin vaihtamaan 4 alle ja 2 takakonttiin, että niissä haarukoissa pysytään. No ei ne ihan täysin vapaita ole, että kuskit saa huoltaa itse autoa reitillä silloin, kun se ei ole missään asema-alueella, niin autoa saa huoltaa niillä varusteilla, mitkä on mukana siellä autossa. Eli jos autossa sattuu olemaan uusia tukivarsia tai muuta mukana, niin ne saa toki vaihtaa. Ja käytössä olevilla työkaluilla saa yrittää vanhaa korjata. Että siinä ehkä niin kuin lyhykäisyydessään ne rajoitukset, mitä sillä puolella on.